Karhufilm esittää. No Erkit, mikä mättää? Tullaan, hik. Mitäs tahdotte? No tietenkin teidän Oltermannit. Noin, ja noin, ja noin. Enkä saakin komea. Kyllä minä sinut vielä hoitelen. Hop! Nosta vielä visiirin ylös, niin kaikki on kunnossa. No! Lähdetään sitten. Juustoa, paljon juustoa, hik. Missä berserkit? Missä juusto? Täytyy mennä katsomaan. Mitä? Juustot ovat kadonneet. Saan teidät vielä kiinni, berserkit. Mikä oli tarinan opetus? Kannattaa syödä kaikki Oltermannit ennen kuin berserkit tulevat.